hyvä. No sitten me tullaan oikeastaan siihen noin seuraavaan isoon kysymykseen, joka on ollut se, että meillä on toi Exin ja Epsin toiminta täällä ollut. Ja sitten me ollaan sanottu, että me lähdetään nyt rakentamaan sitä meidän Kiekko Espoo pelaajapolkua, yhteistä edustusorganisaatiota. Niin se työ, mitä heinäkuusta saakka on tehty, niin se tällä hetkellä se kuva näyttää tolta ja edelleen siellä on suluissa alustava. Eli niin paljon kuin me haluttaisiin kertoa tiettyjä asioita varmana ja annettuna, niin moni asia ei ole edes meistä kiinni ihan puhtaasti seurana. Eli meidän ajatus on ollut se, että tuo Kiekko Espoo -organisaatiossa pelaisi ne edustusseurat, korkeimman tason seurat, mitä meillä tässä seurayhteisössä on. Kuitenkin sillä lailla, että Ringette on omasta halustaan halunnut pysyä vielä siellä Exin alla, koska se on ollut se heidän identiteetti läpi aikojen. Mutta tarkoitus olisi se, että tyttöjen B- ja CSM-joukkuepelit pelaisi tuolla Kiekko Espoon alla, ja sitten me tultaisiin uudelleen käynnistämään Mestis-joukkueen naisten puolella, joka tälle kaudelle Exissä jouduttiin jättämään väliin. Ja me ollaan jatkuvasti puheessa tuonne Uusikoppi ry:n ja naisten liigakiekon kanssa, että yhdessä pyritään rakentamaan niitä rajapintoja, että me pystytään kasvattamaan heille mahdollisimman hyvin pelaajia. Ja taas he pystyvät sitten sieltä kautta laittamaan niitä pelaajia, jotka eivät pelaa niin kuin aktiivisesti koko ajan S-tasolla, niin sitten ne Mestis-joukkueeseen. Eli saadaan sitä pelaajakiertoa myös tuossa tyttöjen ja naisten puolella toimimaan sillä tavalla, että se olisi mahdollisimman hyvä. Me ollaan sanottu, että me halutaan lähteä rauhassa rakentamaan tuota meidän edustuspuolta poikien puolella. Ja noi suluissa olevat sarjatasot, joista nyt puhutaan, niin niistä mikään ei ole vielä annettu. Mutta toi on se tavoite, mitä me lähdetään tällä porukalla liikkeelle mentäessä hakemaan Kiekkoliitolta. Eli esimerkiksi B-junioreiden Mestiskarsintajoukkue Epsissä oli viime vuonna, ei ole enää tänä vuonna. Nyt on Suomi-sarja. Ja näin poispäin. C-junioreissa niin se vähän vuosittain vaihtelee, että millä logiikalla, kuinka paljon niin kuin eri tasoille noita joukkueita voi ottaa. Mutta lähtökohta meillä on se, että me pyritään luomaan semmoisia joukkueita, jotka aidosti mahdollistaa kilpalätkän pelaamisen tässä meidän yhteisössä ylöspäin mentäessä. Ja taas Exin ja Epsin alla, niin se Kiekkokoulu-C2-toiminta tullaan panostamaan siihen hyvin paljon. Exissä tyttökiekko ja Ringette on noin suuressa sijassa, ja sitten taas Epsissä, kun meillä ei tyttökiekkoa ja Ringetteä ole, niin taas enemmän sitten panostetaan tuohon poikien A-C-putkeen sitten edustusjoukkueen alapuolella. Ja tarkoitus on se, että me pyritään joka vuosi tuottamaan joukkueita, jotka vuosi kerrallaan, kun mennään eteenpäin, niin ovat kovempia ja kovempi tasoisia, joiden kautta me pystytään myös sitten tarvittaessa meidän sarjatasoja tuossa viemään eteenpäin. Otan kohta kysymyksiä kaikkiin asioihin, joita teillä on. Mä tiedän, että niitäkin on varmaan paljon, mutta aikataulullisesti se lähtökohta on ollut se, että vuoden loppuun mennessä saadaan toi rakenne lopullisesti vahvistettua. Me avattaisiin ilmoittautumiset kauden 18-19 joukkueisiin 24. päivä tammikuuta ensi vuoden puolella. Tämä meidän seurayhteisö, tarkempi lanseeraus tapahtuisi helmikuun lopussa ensi vuonna. Lähtökohta se, että meidän uudet joukkueet, eli ne joukkueet, jotka perustetaan, ne ei vielä pelaajat kaikki, mutta joukkueet, jotka perustetaan, niin ne on lyöty kiinni maaliskuun loppuun mennessä. Ja sarjan ilmoittautumiset aukeaa sitten silloin toukokuun puolessa välissä, jolloin tiedetään, missä mikäkin näistä meidän joukkueista olisi. Eli tämä on sitä työtä, mitä me ollaan tuossa heinäkuusta rakennettu tähän päivään eteenpäin. Kaikki tietää sen, että välillä on ollut niin kuin julkisuudessakin juttuja, välillä on ollut niin kuin tarinoita tuolla kerrottavana siitä, että mikä se tilanne tässä espoolaisessa jääkiekossa on, mutta että lähtökohtaisesti se, minkä takia tätä työtä me ollaan lähdetty tekemään ja miksi me ollaan näin pitkälle tultu, on ollut se, että on ollut asioita, joissa me ollaan koettu, että jotta me pystytään meidän kentälle tarjoamaan paras mahdollinen kasvupolku, jotta me pystytään tarjoamaan sellainen pelaajapolku läpi tämän koko juniorivaiheen
että se olisi mahdollisimman kannustava, niin että meidän täytyy lähteä tekemään se näin päin. Nyt oikeastaan viimeisen kahden viikon aikana, ja minkä takia Pekkakin on tänään täällä meidän kanssa mukana, niin viimeisen kahden viikon aikana keskustelut tämän Blues Juniorsin kehitystyöryhmän ja Exin ja Epsin kanssa on menneet sillä lailla positiivisessa hengessä eteenpäin. Ollaan saatu hyvä keskusteluyhteys aikaiseksi, että me ollaan myös päädytty siihen, että me joulukuun puoleen mennessä pyritään selvittämään, että onko meillä mahdollisuus rakentaa itse asiassa kokonaan yhteisespoolainen edustuskiekkopolku, joka on ollut se alkuperäinen lähtökohta, mitä tässä yhdessä ollaan ajettu. Mä en tässä vaiheessa tee vielä lupauksia minkään asian suhteen, en oman polun eikä sen yhteispolun suhteen, mutta että täysin avoimuuden nimissä, niin nyt ollaan lähdetty siitä, että nyt sen verran monta elementtiä, jotka puoli ja toisin on ollut tuossa matkan varrella kipupisteenä, niin on saatu siihen semmoisia järkeviä vaihtoehtoja, että näyttää siltä, että olisi oikeasti mahdollista rakentaa se yhteinen polku. Ja tietysti isossa kuvassa niin lähtökohta on se, että jos yhteinen polku löytyy, niin se on kaikkien kannalta paras. Ja sen takia me tullaan myös siihen puoleen laittamaan paukkuja tässä, että katsotaan, että löytyykö se. Se ei tarkoita sitä, että me lopetetaan tätä meidän tämänhetkistä työtä. Me tullaan tekemään tätä työtä ihan silleen, kun se tänne on niin kuin piirrettykin, mutta me samalla katsotaan, ja tämä koskee vaan sitä niin kuin edustuspolkua. Kaikki muu tässä seurayhteisön kehittämisessä, mistä ollaan puhuttu, niin niitä viedään joka tapauksessa eteenpäin. Ja jos löydetään edustukseen hyvä polku, niin toivottavasti VJL myös sitten täällä alemmilla tasoilla tulee mukaan noihin yhteistyöhankkeisiin, että miten me pystytään yhdessä rakentamaan koko tätä junioripolkua mahdollisimman hyvällä tavalla. Tuossa oli, en voi sanoa ihan suoraan lyhykäisyydessään se, että missä me tällä hetkellä ollaan menossa, mutta ainakin siltä osin, kun tällä hetkellä pystytään valmisteluista ja asioista kertoa, niin tämä on se tämän hetken tilanne. Ja mielelläni otan vastaan, onko kellään mitään kysymyksiä asioihin liittyen. Kiitetään Ami, se oli aika hyvä. Kiitoksen sanoja tulee niin vähän ja pieni kevennys ihan oikeasti reilusti vaan nyt kysymyksiin, koska tämähän koskettaa meitä kaikkia. Ami on aika hyvin alustanut tämän ja tässä on aika paljon sellaista asiaa myös Exin puolelta. Ihan toivottavaa olisi, että jokainen osallistuu tähän keskusteluun. Ei ole tyhmiä kysymyksiä olemassa. Sieltä löytyy. Hän ihan kommentti vaan, että koostaa hämmästyttävän hyvältä tämän kaiken keskustelun jälkeen, mitä tänä vuonna on ollut. Ja sitten toivon, että todetaan yhteistyö näihin vanhempiin ikäluokkiin, että se ei sitten ylöspäin. Kaverit on niin vähän, että jos halutaan hyvin jakaa kaverit tasojen mukaan se joukkueeseen, niin ne täytyy saada yhteisjoukkoa. Kiitos kommentista. Mutta hyvältä, että keskusteluyhteys on. Ei mennä lämpimikseen jutellaan. Kyllä nyt jos jutellaan, niin jutellaan asiasta. Niin sanoin, että kaikki pahalta tuolla kesällä. Joo. Mutta siitä iso kiitos myös, että jos ajatellaan tätä Pekkaa ja sitä VR-työryhmää, joka nyt tuohon on tullut mukaan, niin sanotaan, että monessa asiassa, niin kun ollaan maltettu rauhassa, istuu alas ja miettii asioita, niin aika paljon on myös yhteistä löytynyt, että siinä mielessä. Kyllä, hyvä kommentti. Oliko jollain muulla kysyttävää tai kommentoitavaa? No ehkä sellainen peruskysymys vaan tässä kohtaa, kun ajatellaan, että jos VJR ei ole tässä nyt vielä yhteistyössä mukana, koska on aika monen määrän joukkueita ja sitten esimerkiksi joukkueita, niin miten se on jääjako nyt noin yleisesti? Siis jääjako, joka tuo jääkalenterin lisäksi on ehkä niin kuin näitä lempiaiheita tässä omassa, niin oikeastaan siitä mä en sen enempää lähteä avaamaan kuin se, että seuraajien puheenjohtajat on sopineet tietystä jääjakoperiaatteesta kaudelle 18-19, ja se on tehty sillä tavalla, että jos me halutaan tätä omaa polkua kulkea, niin meillä on riittävät resurssit jään puolesta myöskin, että me voidaan se asia toteuttaa. Espoo United mainittiin myös, mikä Espoo Unitedin rooli tässä espoolaisessa seurassa.
sekä VIR että meidän näkökulmasta, niin vastaus on se, että me pyritään toimimaan yhteistyössä ja tukemaan Espoo Unitedia. Tällä hetkellä Espoo Unitedin näkökulmasta suurin kysymysmerkki on se, että mikä se heidän oma tilanne on, onko heillä toimintaa tällä nykyisellä mallilla myös ensi kaudella. Et se on oikeastaan se, mitä me ollaan odotettu. Meillä on erittäin hyvä puheyhteys Unitedin suuntaan ja paljon niin kuin yhteisiä planeja, mitä voidaan tehdä siinä vaiheessa, jos heillä on se oma hallinto kunnossa. Mutta nyt meidän fokus on ollut siinä, että me halutaan saada tämä junnupuoli niin kuin ensin paikalleen ja sitten huolehtia myös siitä, mitä se fokus siitä eteenpäin. Sitten jos te, niin. Onko suunnitelmia sen varalla, että jos Unitedin toiminta loppuu? Sanotaan nyt sillä lailla, että me puhutaan sen tason asioista, että varmasti on niin kuin monia erilaisia hahmotelmia suuntaan tai toiseen, mutta että lähtökohtaisesti niin me ei olla vielä semmoisessa tilanteessa, että niistä kannattaisi niin kuin julkisesti lausua yhtään mitään, mutta että siis sanotaan, että tietysti Espoon kaupunki on sanonut ja kyllähän kaikki seuratoimijat täällä on sanonut, että kyllä Espoossa edustustason joukkue pitää olla, on se Mestiksessä, on se liigassa, on se missä tahansa. Mutta et se, että miten se toteutettaisiin, jos Unitedia tuossa ei ole, niin sitten jos semmoisia kertomisia vielä tässä vaiheessa, että haluaisi niin kuin hirveästi sitä ruveta enempää kommentoimaan. Kenellä tuon Kiekko-Espoon logo ja tavaramerkki oikein? Tällä hetkellä Kiekko-Espoon logo- ja tavaramerkkioikeudet ovat Espoo United Urheilutuki ry:n konkurssipesässä. Olen syyskuusta asti yritellyt niitä kaivella sieltä ulos, ei ole vielä vastaavasti tullut. Meillä on tarjous sisällä, jossa olisiko se ensi torstaina, kun menee se tarjous aika upeasti. Ilmeisesti kiinnostuneita tahoja, jotka haluaisivat olla sieltä jo useampia. Mä nyt olen yrittänyt sanoa, että me ollaan nuoriso-urheiluseura ja meillä on toi nimi, että siinä mielessä me ei siitä hirveästi tarjota, mutta on niin mielelläsi sieltä otetaan. Mutta sanotaan, että tietysti niin pitkällä tähtäimellä ja minkä takia kun me ollaan näistä asioista puhuttu, niin että jos me lähdetään Kiekko-Espoon, niin me uudelleen tuomaan, mikä tuossa vanhassa logossa on hyvä asia, on se, että meillä on vielä paljon ihmisiä, joilla on lippuja, paitoja ja kaikkea muuta kotona, missä toi vanha logo on olemassa. Tietyllä aikavälillä me varmasti joka tapauksessa uusittaisiin se logo, mutta se, jos tuolla pääsisi liikkeelle, niin se olisi niin kuin tietyllä tavalla nostalgisesti kiva asia. Jos teillä on Pekallekin kysymyksiä, niin nyt on mahdollisuus kysyä myös BIR-näkökulmista ja BIR-näkemyksistä näihin asioihin. Pahoittelen etukäteen, mulla on semmoinen hammas opella, että ne puhuu vähän omitoista. Tami on kuunnellut mua pitkään. Hän voi tulkata. Että. Toivottavasti mä en ole ymmärtänyt sen takia väärin. Ollaan vielä vähän kauempana toisesta, mutta mä luulen. Ehkä vielä sen verran, ennen kuin joku kysyy, niin se ajattelu, mistä me on puhuttu, niin on oikeastaan niin kuin ihan se sama, mikä tuolla on, että BIR ja EPS ja EKS. On kasvattajaseuroja, jossa pelataan kiekkokoulusta niin kuin C2-ikään ja toimii niin kuin lähiseuraperiaatteella. Ja sitten kun tullaan siihen niin kuin kilpakiekkovaiheeseen, missä se raja sitten menee, mikä jengi kuuluu minnekin ja sitä ei kukaan tietysti vielä niin tarkkaan miettinyt. Niin sitten meillä on yhteinen yhdistys, joka on täysin tasa-arvoisesti kaikkien omistama tai hallinnoima, joka vastaa sitten kilpakiekosta. Jokaisella joukkueella on niin tasavertainen polku siihen kilpakiekkoon C-vaiheeseen ja valmennuspäälliköt ja sitten sen kilpakiekkoyhdistyksen, mikä nimi onkaan, niin sen valmennuspäällikkö yhdessä sitten ja valmennusjohto valitsee niitä pelaajia, tarkkailee niitä pelaajia tietystä vaiheesta alkaa, niin kuin tiedätte. Sitten on puhuttu paljon siitä, että totta kai siellä tulee olla niin seurojen edustus, jos mennään niin kuin ihan hallitustasolle, mutta sinne pitää, niin kuin Amikin sanoi, niin sinne pitää saada niin kuin urheilun ja valmentamisen ja nuorisovalmentamisen ammattilaisia. Se pitää olla niin kuin vahva ammatillinen edustus. Että mun mielestä se on hienoa, että
pelaajia oli. Mä katsoin itsekin, tuli Exin paita päällä sinne jäälle saattamaan pelaajia. Niin mun mielestä niin espoolaisen seuraajan pitäisi niin kaikkien olla ylpeitä, kun espoolainen pelaaja tulee sinne maajoukkueeseen. Ja tehdä sitä, niin kuin ne on mun pojan joukkueen kilpailu Exin joukkueen kanssa vuosikausia ja on ollut hienoja tapahtumia, eikä me ei koskaan ollut semmoista muuta kuin, että se on sitä normaalia urheilua ja kilpailua. Se on se mun ajattelu ja Amille iso kiitos ja toki muillekin täällä, että on saatu se tähän vaiheeseen. Että vielä on työmaata, mutta oma ajattelu on aina ollut se, että niin kun mietitään, miten asiat tehdään mahdolliseksi enemmän kuin, että miksi se ei olisi mahdollista. Mä tiedän, että täällä on ollut vastaava rakenne aikanaan ja jostain syystä se ei toiminut, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö tätä rakennetta saada toimimaan. Ja mun mielestä se on niin kuin ennen muuta espoolaisen niin kuin pelaajan ja espoolaisen kiekon ja ringettä. Totta kai pitää katsoa sitä tarkkaan, että miten se siihen istuu ja miten luontevasti se siihen tulee ja miten naiskiekkojen mä oon ollut mukana näissä keskusteluissa. Että paljon tässä on niin kuin tehty työmaata ja mulla on se fiilis, että meillä on ihan yhteinen tahtotila. Sitten kun saadaan se vielä niin konkreettisesti, sitten ollaan niin maalissa. Tuohon sen verran, että sanoit, että vastaava rakenne on ollut Espoossa tuommoinen, ja sehän on ollut näinä vuosina, ja sanoit, että se ei jostain syystä toiminut, että siinä on tietysti kaksi erilaista näkemystä, että se toimii vallan hyvin. Eli se, että miksi se ei ole enää vallalla, niin se on eri asia, mutta on näkemyksiä, että se toimii vallan hyvin. Joo, mä aina voi parantaa ja mennä eteen, välttämättä se ei kovin korkea ollut silloin. Joo, mä otin ehkä enemmän kantaa, että se on purettu. Mutta niin kuin mun ajatus on, että on ihan turha mennä niihin oppia, jos on jotain opittavaa, mutta mä en ainakaan lähde miettimään, että miksi joku 3 vuotta sitten sai 4 vuotta sitten epäonnistui tai siltä kannalta, vaan pikemminkin, että miksi tai miten me saadaan se toimimaan. Mun mielestä se niin kun on ollut mukana siinä teidän puolelta ja Ami on käynyt teidän varmaan niin monen kanssa sitä taustaa läpi, niin mulla on niin kuin vahva usko, että se saadaan toimimaan. Joo, on itse ollut täällä, Eipi on ollut mukana alusta alkaen kehittämässä koulu- ja kiekkoa toimintaa. Yli 100 espoolaista pelaajaa on siinä mukana. Exille ei ole vielä ollut niitä ikäluokkia, nyt on tulossa. Ja mä en ole päivääkään miettinyt, että mä kehittäisin tätä niin kuin VR-alle, vaan espoolaiselle niin kuin jääkiekolle. Ja se on se mun ajattelu. Joo, ja se on hyvä kuulla, että tavallaan se rakenne. Se rakenne on kaiken A ja O. Ja nyt jos ilmeisesti erillinen yhdistys siinä, niin se on... Siitä on kaikki samaa mieltä, että se on erillinen yhdistys. Ja se on niin kuin lähtökohta. Ja sitten totta kai niin kuin, mikä se hallituksen rakenne, mä näen, että se pitäisi olla niin kuin vahvasti ammattihallitus. Toki se pitää olla seuraajankin edustus, jotta tämä niin kuin tavallaan putkiajattelu ja tämä kokonaisuus on hallinnassa. Niin silleen se toimii niin kuin parhaiten jääkiekon kannalta. Mutta mä olen ikäni yrityselämässä ja vaikeita yrityskauppoja ja valitettavasti YT-neuvotteluja ja työmarkkinaneuvotteluja tekemässä, niin en mä tätä nyt niin vaikeana pidä suhteen niihin paikkoihin, missä on ollut. Että jos meillä on yhteinen tahtotila, niin vielä. Voihan se olla. Mutta ainakaan aluksi ei kannata miettiä. Eikä mä... Ja sitten jos löytyy joku toinen rakenne, joka on sitten parempi kuin tämä, niin sitten on. Mutta siis menemättä niin kun syvälle tässä vaiheessa vielä yksityiskohtiin, niin meidänkin puolella kaikki tietää, että jos me ei tällä hetkellä nähtäisi, että on niin kun oikeasti realistinen mahdollisuus se yhteisymmärrys löytää, niin ei me enää tästä asiasta keskustelta. Sitten silloin mentäisiin täyttähäkään tällä omalla planilla, mutta nyt sanotaan, että tällä hetkellä niin kun on sellaisia ennusmerkkejä ilmassa ja VR:n puolellakin on valtuutettu Pekka ja Lehtisen Jere kuitenkin niin kun, sopimaan näistä asioista, että niin kun on selkeä
osapuoli, jonka kanssa asioista keskustellaan, silloin tota, uskotaan, että voidaan ihan oikeasti se järkevän ratkaisu olla. Kyllä mä niin kuin itse uskon vahvasti, on ollut sponsorina jääkiekossa, musta espoolaisen jääkiekosponsorina, niin kyllä me helpommin saadaan kumppaneita tämmöiseen yhteiseen rakenteeseen, josta sitten toivottavasti pystytään jakamaan rahaa eri puolille, ei pelkästään niin kuin A-liigalle, vaan kaverille, kun puhutaan edustuskiekkoon. Siellä on sitten niin kuin kaikki muutkin siinä alla. Paljon helpompi on, jos me lähdetään, niin kuin, että hei, meillä on yhteinen espoolainen juttu. Sitten silloin se tarina ja yhteisöllisyys, mutta me lähdetään kaikki niin kuin omilla jutuilla. Mutta toi sanotaan, että tuosta asiasta, niin varmaan tähän väliin, niin tahtotila on se, että pyritään löytämään yhteinen ratkaisu joulukuun puoleen väliin mennessä. Ja taas toisaalta, jos sit näyttää siltä, että ei löydetä yhteistä ratkaisua, niin ollaan Pekan kanssa myös puhuttu siitä, että sitten silti kuitenkin niin kun kavereina ja ystävinä jatketaan siitä sitten eri polkuun eteenpäin, että missään nimessä niin kun ei ole pakonomaista tarvetta sitten tehdä, jos ratkaisua ei löydy. Onko vielä jotain tota... kysymyksiä? Miten tuo IFK-yhteistyö sopii tähän kuvioon? IFK-yhteistyö, niin tällä hetkellä se on täysin hommissa, että sille ei tapahdu mitään ennen kuin tämä on mietitty. Sehän on niin kuin ajateltu niin kuin ennen muuta, jos täsmentää, että meillä niin kuin C, B ja A parhaat pelaajat lähde IFK, vaan ne luottaa siihen, että ne on tavallaan siinä niin kuin liikaputkessa. Siellä on aika pieni osa, jotka voi sinne päästä, mutta kaikki haaveilee, tai aika moni haaveilee. Mut se on niin kuin yhteinen tahtotila heidän kanssaan on ollut, että mitä vahvempi se espoolainen oma kiekko kasvatustyö on sinne A:han asti, sitä parempi se on tämän alueen niin kuin kehittymiselle. Et jos kaikki heitä lähti tuon BJL:stä 9 pelaajaa, niin 2 vuotta sitten, kun oli tämä Unitedin epävarma, tai silloinen Bluesin epävarma tilanne, joka päätyi sitten konkkaan, niin 9 pelaajaa lähti parhaita B-junnoja pois. 5 meni IFK, kaikki olisi halunnut IFK, Jokerit otti 4, se on niin kuin huono juttu. Et totta kai pelaajat viime kädessä valitsee, ja eikä me voida ketään pelaajaa pakottaa olemaan täällä, jos on halunnut mennä IFK:hon tai johonkin muuhun jengiin, mutta ehkä se, mä olin tapaamassa näitä niin kuin C ja B ja A ja akatemian valmentajia, niin he olivat erittäin tyytyväisiä, että me niin kuin tavallaan liputettiin, että sitä pelaajapolkua mietitään. Mutta tällä hetkellä se on totta kai täysin houdissa, että sitten jos siinä jotain tehdään, niin se on yhteinen juttu kilpakiekon osalta. Että se liittyy ainoastaan kilpakiekkoon, se on ehkä vielä se. Joo, ja sanotaan meidän näkökulmasta sen kerran vuoksi, että siinä yhteisessä lähtökohtaisessa tahtotilassa, mistä nyt ollaan lähdetty neuvottelemaan, niin siinä ei IFK ole osana. Eli niin kuin Pekka sanoi, jos se siihen jossain vaiheessa tulee, niin silloin se täytyy olla yhdessä mietitty ja päätetty, mutta siinä lähtökohtaisessa rakenteessa niin se ei ole. Muita kysymyksiä vielä liittyen tuonne nuorempaan pään tai muuhun toimintaan tai sitten vielä tähän edustusarvoon. Joo, ei tosiaan siis varmaan. Jos tästä kukaan ei halua sen enempää kysyä, niin mä oon täällä vielä jonkun verran aikaa ainakin paikalla. Et jos joku haluaa tulla muuten kysymään jotain. Mutta kiitoksia kaikille, että tulitte paikalle. Ja rakennetaan tästä.